No niin, jälleen ollaan lauantaissa niin sanotun pitkän lenkin äärellä. Tänään voipi olla niin, että vähän noin nousumetrit jää vajaaksi, koska en nyt jaksanut ajella tonne Messilään asti. Niin juostaan tommonen 23,3 kilometriä näyttäisi tulevan tästä. Ja 5 nousuja. Mut mietin kyllä, että mä voisin ehkä vähän ottaa niitä nousuja, katsoa paljon tuonne Messilään on noita matkaa ja sitten tuolla Laasossa vähän, eli Messilässä ottaa pikkasen sitten niitä nousuja. Oho. No, joo. mutta. Ei mennä suinkaan asioiden edelle. Tosta karkeasti ehkä näkee ton reitin, jos se siihen tarkentaa. Jos se ei tarkenna, niin ne Stravasta löytyy tuo pätkä kylläkin. Mutta. Kelihän on perinteiseen tapaan harmaa. Ja täytyy kyllä sanoa, että on se niinku motivaatio syö tähän aikaan vuodesta niin kuin lähtee juoksentelemaan, että on niin saatana harmaata. On niin harmaata, että jos olisi vielä harmaampaa, niin en tiedä miten harmaata se oikein olisi. Mutta tosta kun katsoo tonne pihalle, siellä näkyy Vesijärvikin ja taivas on aika harmaa ja tonne pitäisi lähteä niin kuin harmauteen. Mutta mulla on vahva usko siihen, että uskon siihen, että tehdään työt ja ensi vuonna sitten kesällä se palkitsee jollain tasolla. Että ne, ketkä jaksaa paahtaa nämä surkeatkin kelit, niin ne kyllä kehittyy ja on ensi vuonna sitten tikissä. Jos juoksis vaan silloin Suomessa, kun on hyvä keli, niin aika vähän olisi kyllä juoksukilsoja meikäläisellä. Mutta joo, eipä siinä. Lähdetään lenkkeilemään ja katsotaan mitä tolta reitiltä löytyy. No niin, ollaan päästy tänne Messilä golfkentälle. On kyllä tällä reitillä ollut näköjään enemmän ja vähemmän tällä reitillä ollut enemmän ja vähemmän ihan latupohjaa, mitä on painettu menemään, mutta eihän sinänsä haittaa. Täällä on ihan mukava keli kuitenkin, kun tuosta alun hankaluudesta selvisi. Mutta uskoisin, että en ole ainoa, jolla on välillä vähän vaikeeta lähteä juoksemaan, kun keli ei olekaan ihan niin priima. Mutta tänään siis ehkä joku 23 kilsaa kaiken järjen mukaan mun pitäisi alkaa olemaan suurin piirtein puolivälissä. Oletteko ikinä miettinyt paljonko tommosessa golf-lätäkössä on palloja, kun kausi loppuu? Jos ette, niin nyt on hyvä miettiä. On meidän aika massiivinen lätäkkö. Joo vai. Joo, kaunis Vesijärvi.
takaisin Lahden puolelle. Nyt tässä ei tietysti enää muuta kuin nautiskelee loppumatkasta. Keli on aika tyly taas. Vettä sataa ja mutta lämmin on. Se on varmaan niitä positiivisia juttuja, mitä pitää kaivaa täältä tällä hetkellä. Eli matkaa on nyt taettu semmoin 18 kilometriä ja 500 metriä on nousuja. Niin sehän tarkoittaa sitä, että ollaan aika lähellä loppuu. Tässä ei enää hirveästi ole noita nousumetrejä jäljellä. Kun niitä nyt tuli vähän vähemmän, mitä alun perin piti. Mutta jatketaan matkaa. Joo, tää on hauskaa, kun porukka hiihtää tuossa vieressä ja ite juoksee. Hiihtokaupunki. No niin, reissu on saatu päätökseen tänne sateiseen Lahteen satamaan takaisin, mistä lähettiinkin. Tällä kertaa matkaa tuli suunnilleen 22 kilometriä ja 550 nousumetriä siihen kaveriksi. Oiva lenkki tälle lauantaille. Energiana olikin tällä kertaa, mulla oli 200 grammaa maltoa, eli 200 grammaa hiilaria about. Ja se oli jaettu 2 lötköön. Kaikki meni, tuntui, että energiaa riitti. Vauhti oli aika hyvää, joten ei mitään valittamista kyllä tästä hommasta. Helpompi täältä autosta käsi käydä tätä juttua läpi. Joo, eli 22,59 kilometriä tuli matkaa. Keskivauhti oli 659, mutta se tietysti selittyy osittain sillä, että tuolla oli aika paljon meni noita latupohjia tänään ja mitäs muuta täältä. Kokonaisnousuja tuli se 550 metriä suurin piirtein. Ja mä oon ihan tyytyväinen oikeastaan tohon. En nyt oikein tänä lauantaina ei jotenkin ollut energiaa lähteä tonne Messilään saakka ajelemaan autolla. Ja ajattelin sitten, että no mä lähden tästä Hyppyrimäkien puoleisesta päädystä juoksemaan ja juoksen tonne Messilään ja käyn sieltä laskeen sen Laason alas ja sit sieltä Tiirismaan kautta takaisin autolle. Oiva lenkki, keli karmee, tai ei nyt karmee, mutta siis sateinen. Vettä alkoi satamaan tuossa jossain vaiheessa ihan kunnolla, mutta eipä siinä, tulipahan juostua. Sehän on semmoinen homma, että niin kuin tuossa alussa sanoinkin, että jos kelien mukaan juoksis, niin ei kyllä tulisi paljon juostua. Huvittavaa on se, että kun tuolla on tuo ensilumen latu, niin siellä on hiihtäjiä ja sitten siellä on vieressä juoksijoita ja koiraulkoiluttajia samalla, niin on se jotenkin niin kuin absurdia, kun miettii, että on joulukuun 6. päivä, kyllä hyvää itsenäisyyspäivää, niin keli on tämmönen, että sataa vettä, on niinku 4 astetta lämmintä. Mutta ei voi mitään, tää on tämmöstä ja näillä mennään. Toivottavasti saatais nyt vielä jossain kohtaa vähän talven tuntuukin tähän. Kiitos kun katsoit videon ja pistä kanava tilaukseen. Kuten aiemminkin on sanottu, jos tämmönen, no nyt tähän aikaan vuodesta tähän Lahden alueelle sijoittuva juoksentelu kiinnostaa. Ensi vuodelle on tulossa vähän semmonen pidempikestoisempi projekti, mutta siitä sitten lisää ensi vuoden puolella. Nää tämmöset treenivlogit, tavallaan vlogit, treenivideot pysyy tämmösenään ja koitan näitä tehdä viikoittain. Ja sitten erikseen vielä ensi vuoden kisoista koostetaan videoita,
mutta ne nyt on vähän auki. Tietysti siellä on se 83 KK, 100 Ylläspallas, 65 Vaarojen Extreme, mihin haluaisin mennä. Vaarojen Extremellähän nyt en tiedä saanko paikkaa, mutta ne on ne minne mä haluaisin mennä. Ja sitten ehkä haluaisin käydä juoksentelemassa jotain muita pienempiä matkoja. Kiitos tästä ja me nähdään ensi videolla. Siihen saakka näkemiin.